Tervetuloa tähän ottelun jälkeisen lehdistötilaisuuteen ja meillä on täällä Seagullsista paikalla pelaajista Antto Nikkarinen. Antto, sinun kommenttisi ottelusta. No, oli varmaan sellainen peli, kun odotettiin, että Cobrat pelaa tosi hyvin varsinkin täällä kotona ja tosi taitavia yksilöitä ja tänä vuonna pelaa ehkä vähän enemmän joukkuekonseptin mukaan kuin aikaisemmin, että tiedettiin, että tulee vaikea peli ja varmaan ratkaisi tämä peli tuohon meidän toisen puolen puolustukseen, että saatiin pidettyä heidät alhaisemmissa pisteissä kuin ensimmäisen puolen. Tämä oli teidän 3. voittonne nyt putkeen, eli näyttää siltä, että olette pikkuhiljaa saaneet joukkueen pelin siihen uomiinsa, mihinkä se on tarkoitettukin. No joo, et ei se varmaan vielä tässä vaiheessa ole kellään siellä, missä pitäisi, mutta kyllä koko aika paranee ja tänään toi meidän uusi isoäijä oli ihan loistavaa, että se tuo meille vielä uuden ulottuvuuden tuohon, että kyllä meillä alkaa olemaan palaset ihan hyvin paikallaan ja kyllä ei meillä ole missään vaiheessa mun mielestä ollut mitään hätää, että tiukat pelit kääntyi siinä yhdessä vaiheessa vastustajille, mutta ihan hyvin me on koko aika pelattu ja nyt koko aika parempaa päiviä. Miten sitten oma suorituksesi tänään? Pystytkö toteuttamaan sitä tehtävää, mitä valmentaja sinulle tähän otteluun antoi? No joo, kyllä mä koen niin, että ei ihan hirveästi heittoa, mutta ei niitä tarvitse pakottaa, jos ei ole paikkoa. Mutta mä sain pelattua muille ihan hyviä paikkoja ja puolustettua taas hyvin, että kyllä mä oon tyytyväinen omaan peliin. Hyvä, kiitoksia Antto. Kiitos. And then home team player Darian Brothers, your comments about game. It was a battle. In this league, every team's good. You can't take a night off. Every team's coming in at your home court. They're gonna try and play hard, and they challenge you. And your objective is to accept the challenge. You can't back down. And I feel like that's what we did tonight. We didn't accept the challenge. It looked to me that your defense was now better, but it was not enough. Yeah, our defense was pretty good tonight. The other team, they shared the ball really well. They knocked down some shots. They crashed the offensive glass. So that was, where we struggled a little bit on the rebounds. But overall, our defense is getting better and better every game. So we just have to come out and execute. Okay, thank you, Darian. Ja sitten Seagullsin päävalmentaja Mikko Larkas, sinun kommenttisi ottelusta. No joo, oikeastaan aika lailla sellainen ottelu, mitä odotettiinkin, että tiedettiin, että täällä vastasi hyvä kotijoukko ja matka aika pitkä ja alku on varmasti vaikea ja se pitää kestää ja me ei siinä kauhean hyvin alussa oltu, että sen jälkeen saatiin juonesta kiinni ja tultiin ohi ja se 3. jaksolla täällä oli aikamoinen hurmas päällä taas kotijoukkueella, että tuli takas peliin vissiin 11 pisteen takaa ja loistava suoritus siinä ja tiedettiin, että se täytyy kestää ja ehkä pitkässä juoksussa se, että meillä on pikkasen enemmän pelaajia käytettävänä kuin mitä kotijoukkueella on, niin auttaa siihen, että meillä on enemmän energiaa ja lopussa sitten ehkä se vaikutti siihen, että me saatiin muutama parempi ratkaisu ja oli vähän ehkä enemmän energiaa puolustuspäässä käytettävissä kuin mitä oli sitten taas kotijoukkueella. Tuossa Korisliigan ennakossa painotit nimenomaan puolustuspelin tärkeyttä tässä ottelussa. Se ilmeisesti ainakin lukemista päätellen, koska Cobra ja 73 niin onnistui niin kuin olit suunnitellutkin. No joo, tietysti heillä on erittäin hyviä pelaajia, että varsinkin nämä molemmat isot herrasmiehet korin lähellä niin on jopa niin kuin sanoisit yllättävän vahvoja. Tiedettiin, että he on niin kuin fyysisesti vahvoja, mutta ne on vielä vahvempia kuin mitä itse ainakin ajattelin, että ajettiin vaikeuksia ja muutama kova heitto sisään että muutaman pisteen voi nipistää, mutta tietysti oli hyvä joukko vastassakin, että ei siinä. Jos puolustaa, niin silloin antaa itselleen mahdollisuuden voittaa joka päivä. Jos hyökkää hyvin, ei puolusta, niin silloin antaa myös vastaajalle mahdollisuuden voittaa joka päivä. Mä uskon tähän ja sen takia me puolustetaan lähtökohtaisesti aina kova. Hyvä, kiitoksia Mikko. And then home team coach Derek Ritton, your comments about game. It was a tough game. I thought we played with
quite decent energy, made a couple mistakes. Of course, basketball is a game of runs. We made a run, they made a run. We made another run again, but at the end, we just couldn't get the plays down the stretch to try to win the game. But overall, I thought the effort was quite okay. How much did Momo's absence affect your game? Well, of course, it affects quite a lot, especially today. Showed a little bit. Guys from the wings, Aubrey, had to play 38 minutes, which was quite tough for him. But of course, we miss him, but still, the team played, I thought, decently well. Just kind of ran out of gas there toward the end of the game, and they did a good job of keep applying the pressure with different guys on us. So. Okay, and now during the 3 following weeks, you will have only one game. The break will surely come to a good place. Yeah, I mean, it's a good time, of course. You can get some practice in, and guys can get a chance to refresh their bodies a little bit, and we got a chance to kind of look over things that we need to, work with and try to get ready for the end of the month, and also going into December, which is a, quite important stretch for us, the second half. Okay, thank you Derek. Onko valmentajalta kysyttävää? Kiitoksia.